Joo, kiitos omastakin puolestani. Mukavaa, että kaikista mahdollisista päivän riennoista valitsitte juuri tämän. Mä normaalisti mielelläni liikun täällä, mutta ilmeisesti tätä videointia varten tapahtuu tämä niin sanottu pönöttävä esitys, mutta yritetään selvitä tällä. Jos teille tulee kysymyksiä tai jotain muita kommentointityyppisiä asioita, niin ei tarvitse odottaa loppuun asti. Itse ainakin edustan semmoista niin kuin hyvin lyhyttä tai niin hyvin huonoa lyhytmuisti ihmistä, joka ei muista enää kysymyksiään, jos joutuu odottamaan yli 15 sekuntia. Niin antaa tulla vaan. Yritetään saada tästäkin semmoista avointa ja vuorovaikuttavaa. Mä käyn läpi tämmöistä avoimen tieteen ja tutkimuksen kokonaiskuvaa. Me on kuvattu sitä kokonaiskuvaa tämmöisen niin kuin kokonaisarkkitehtuurikeinoin. Ja vähän mulle annettiin vinkkejä, että hirveästi ei sitä arkkitehtuurisanaa tarvitsisi viljellä, ja kuten normaalistikin, niin en noudattanut tätä vinkkiä lainkaan. Ja ehkä sen verran, mä oon tosiaan karjalaisen Mika, edustan juuri sitä äskenkin viitattua, saataisiin nyt vihdoin niitä konsulttiselvityksiä edes vähän paremmaksi osastoa, eli tätä konsulttiosastoa, joka on sinänsä mielenkiintoinen niin kuin ammattinimike, koska kauheasti on puhuttu näistä, kun on valelääkäreitä ja muita, mutta kukaan ei koskaan mieti, että voi kun on valekonsultti. Se on niin kuin oletusarvoisesti sellainen huithapeli toimi, johon ei juuri pätevyysvaatimuksia niin kuin liity. Ja juuri tältä pohjalta tässäkin on ponnistettu. Ja itse tosiaan olen tämmöisen Silver Planet Oyn niin kuin johtava konsultti, tein näitä kokonaisarkkitehtuuritoimintoja. Mä tehdään jonkin verran myös vähän uutena toimialan meille liiketoimintana sellaista innovaatioiden ja tämmöisen kokeilukulttuurin johtamisen juttuja. Ja itse asiassa mä muutaman analogian otan tähän niin kuin alkuun siitäkin, mutta en kovin paljon. Me ei sitä nyt hirveästi ole tässä työssä sivuttu. Mutta mulla on semmoinen lyhyt tutkijahistoria jostain viime vuosituhannen puolelta fyysikkona jonkun aikaa olin. Mutta siis lähinnä enemmän semmoinen niin kuin karkea, kalpea kuva siitä, mitä tutkijan tehtävä voisi olla, mutta olen parantunut siitä jo pitkän aikaa sitten. Tai kuten itse kysyttäessä sanoin, niin yleensä sanoin, että olin nuori, tarvitsin rahaa. Mutta mä lähden viemään tätä vähän eteenpäin. Eli mä käytän tätä sanaa viitearkkitehtuuri. Viitearkkitehtuuri tarkoittaa sitä kokonaiskuvaa, jos yritetään ymmärtää, mitkä kaikki osa-alueet vaikuttaa meidän mielestä jonkinnäköiseen niin kuin hyvään avoimen tieteen tutkimuksen tavoitetilaan. Ja tyypillisesti mä ehkä teille kaikille, että tämmöinen kokonaisarkkitehtuurin menetelmänä, jolla tämmöistä kokonaiskuvaa kuvataan, niin tuttu, niin ihan lyhyesti käyn siellä käytännössä muutamaa tämmöistä osa-aluetta tarkastellaan, sitä itse toimintaa, sitä tutkimusta, tutkimusprosessia, siinä käytettäviä tietoja, ja sitten näin digitalisaation aikakautena niin myös niitä välineitä, eli tietojärjestelmiä ja teknologiaa, joita siihen tarvitaan. Yritetään ymmärtää, että mitkä kaikki osat tarvitaan, jotta se kokonaisuus toimisi hyvin yhteen, ja ymmärretään niiden välisiä suhteita. Se toimii niin kuin suunnittelun välineenä. Eli se on tämmöinen vähän niin kuin asemakaavatyyppinen niin kuin lähestymistapa tähän tulevaisuuden näkökulmaan. Eli tämän meidän työn tehtävänä, jossa on onneksi ollut minua viisaampia ihmisiä mukana, kiitos kaikille heille jo tässä vaiheessa, niin on muodostaa tämmöinen tavoitetilan kokonaiskuva, jossa me ymmärretään, miten tämä tutkimusprosessi muodostuu, mitkä osat siinä voisi hyötyä tästä avoimuudesta, miten sitä voi kiihdyttää tällä avoimuudella ja erityisesti minkä tyyppisiä niin kuin tietoja, mitä sidosryhmiä siihen liittyy, minkälaisilla periaatteilla sitä pitäisi kehittää, minkälaisilla, mitä tietojärjestelmiä tai palveluita se tarvitsee. Tässä nyt nostettiin edellisessä puheenvuorossa esiin esimerkiksi nämä tukipalvelut, ne mihin sä ne datat laitat, puhuttiin GitHubista ja niin edespäin, niin näitä kaikkia asioita me on yritetty ymmärtää. Ja toki nyt tietysti se, mitä nyt on tehty, on semmoinen ensimmäinen kokonaiskuva, että se on tosiaan vähän niin kuin asemakaava, että meillä ei ole niistä yksin, niin kuin analogisesti, niistä yksittäisistä rakennuksista vielä kuvaa. Ja sekin, että niin kuin mikä se, joku sanoi hienosti, että arkkitehdin piirtämässä rakennuksen kuvassa ei voi vielä asua. Niin sama tässäkin, että nyt pitäisi sitten niin kuin toteuttaa askelia sitä tavoitetilaa kohti. Ajatus on se,
että jos tähän tavoitetilaan päästäisiin, niin me uskotaan, että sillä saadaan niin kuin kiihdytettyä tätä tieteen tekemistä. Sillä on sekä tämmöistä niin kuin tutkijaa liittyvää vaikutusta, saa nopeammin palautetta, tekee vähemmän harha-askelia, saa paremmin yhteisöltä, niin kuin tiedeyhteisöltä siihen ajatuksia, mutta myös me uskotaan, että tämä mahdollistaa tämmöisen niin kuin uudenlaisen, vähän ylipäätään ketterämmän ja yhteisöllisemmän tavan tehdä sitä työtä. Et jo tässä vaiheessa haluan muistuttaa, että me näissä mun kalvoissa on tosiaan tylsiä tämmöisiä tietojärjestelmäpalveluita tarvitaan tai tämmöisiä tietovarantoja, tämmöisiä tietolähteitä tarvitaan. Mutta kyllä se iso asia on semmoinen niin kuin jonkinnäköisen tutkimuskulttuurin uudenlainen niin kuin ajatus siitä, että tämmöisellä yhteisellä tekemisellä päästään parempiin lopputuloksiin myös niin kuin yksilötasolla kuin sillä niin kuin ehkä itse tai pienessä tutkimusryhmässä puurtamisella. Ja se kokonaiskuva tosiaan on tehty tämmöisellä kokonaisarkkitehtuurin ja viitearkkitehtuuri tarkoittaa semmoista tulevaisuuden kehikkotyyppistä kuvaa, jossa sitten ne yksityiskohdat on vielä auki. Että sitä kohti kuljetaan sitten niillä yksittäisillä kehittämistoimenpiteillä. Että se ei ole niinku yhden projektin lopputulos, vaan se on semmoinen jäsennetty visiotyyppinen kuva siitä, mitä se lopputulos sisältää. Ja ne yksityiskohdat tarkentuu sitten erilaisissa kehittämishankkeissa. Ja se on nyt tämä tutkimuksen prosessi, jolle nyt sitten joskus on käytetty nimitystä tämmöistä niin kuin avoimen tieteen kuudesti laukeava, niin joka tässä on se, niin kuin se päänäkökulma. Ja mekin tosiaan käytettiin aika paljon aikaa tuon tutkimuksen valmisteluvaiheen pohtimiseen, että kun haetaan rahoitusta omalle tutkimus niin kuin suunnitelmille ja itse tunnistetaan tutkimusongelmia ja vähän hypoteeseja, että miten niitä lähdetään ratkomaan, niin onko se semmoista asiaa, että sitä ei mielellään näytä kaverille. Ja joskus on ollut, mutta nykyään jos me katsotaan tätä liike-elämää, niin siellä on aika hyvin pärjännyt semmoiset organisaatiot, jotka avaa ne niin kuin oman tekemisen niin, että siitä hyötyy muutkin, koska semmoisella vuorovaikutuksella siitä hyötyy itsekin enemmän. Palaan tähän yhdellä kalvolla hetken päästä. Mutta tämä kokonaiskuva rakentuu tämmöisen, tämä on niin kuin selkärankana tämä kuudesti laukeava meillä tässä koko työssä. Ja toki se itse dokumentti löytyy tuolta Avoin tiedesivuilta, tässä ihan lopussa on siihen linkkikin. Toki se linkki ei toimi niin, että te katsotte sitä tuosta ruudulta, vaan sitä täytyy käydä jostain klikkaamassa. Niin se dokumentaatio on vähän tätä laajempi, mutta tässä on niin kuin sellaisia tiettyjä asioita nostettu siitä esiin. Oikeastaan tämmöinen ensimmäinen niin kuin nopea kysymys. Kuinka moni teistä on koskaan kuullutkaan kokonaisarkkitehtuurista menetelmällä? Käsi ylös nyt. Erinomaista. Tai en mä tiedä, mutta hyvin on propaganda purru jossakin. Kiitos kaikille. Mutta siis kysymyshän on siitä, että kun me suunnitellaan tulevaisuutta, niin ymmärretäänkö me, minkälaisen kokonaisuuden se muodostuu. Tästä on vähän ehkä huonosti näkyy sinne taakse, mutta tässä on tämmöinen kuva. Se on muistaakseni Brasiliasta, São Paulosta, jossa on tuollainen aika selkeä raja, jossa ne favelat, ne niin sanotut slummit alkaa tuosta keskeltä vasemmalle. Ja sitten semmoinen niin kuin järjestäytynyt yhteiskunta oikealla. Nyt tähän liittyy tietysti arvokeskustelu, että no kumpi on kivempi. Mutta vasen puoli on syntynyt sellaisella niin kuin mä laitan mun tönön tähän. Ilman semmoista suurta niin kuin ohjaamista ja johtamista. Ja tuo oikea puoli on sitten syntynyt jonkinnäköisen niin kuin kaupunkisuunnittelun pohjalta. Ja nythän kysymys on siinä, että riippumatta siitä, että haluaisitteko, että kukaan miettii avoimen tieteen ja tutkimuksen kokonaiskuvaa, tai haluaisitteko, että joku käyttää siihen kokonaisarkkitehtuurimenetelmää, niin jonkinnäköinen kokonaisuus tästä vuosien varrella muodostuu väistämättä. Ja joko se on niin kuin jäsentynyt ja edes vähän suunnitelmallinen, tai sitten siellä on osia, joista me niin kuin tietoisesti päätetään, että tuota me ei suunnitella. Tai sitten se on semmoinen vähän niin kuin lottokoneella arvottu, mihin se nyt sitten sattuu tällai maailman virrassa sitten ajautumaankaan. Ja
tästä on niin kuin kysymys, että me on pyritty suunnittelemaan semmoisia ainakin semmoisia lohkoja, semmoisia alueita sinne, jotka me uskotaan, että tuo paremmin avoimen tieteen ja tutkimuksen hyödyt esiin. Ja tosiaan se kokonaisarkkitehtuurin menetelmällä, tähän voisi laittaa paljon muitakin. Tässä on olemassa erilaisia malleja, missä on kaiken maailman muita kyvykkyyksiä. Puhutaan, minkälaisilla kyvykkyyksillä rakennetaan, näin hienostunut termi, rakennetaan nyt se tulevaisuuden avoimen tieteen ja tutkimuksen niin kuin kokonaisuus. Me on nyt tarkastellut tämän arkkitehtuurimenetelmän näkökulmasta neljää eri näkökulmaa. Yksi on toiminta, eli sitä itse tieteen tekemistä ja sitä prosessia siitä, kun ahistaa, tarttisi jotain varmaan tutkia. Nyt vähän löysin jotain kiinnostavaa, keksin mitä aion sille tehdä, me saatiin sille rahaa, voi hitto, nyt mä joudun oikeasti tutkimaan sitä. Että kai sille jotain rahoitukselle pitäisi saada vastinetta, jes, saatiin tuloksia, no toivottavasti joku julkaisee, ei tuokaan, no onneksi tuo. Ja sitten muut rupeaa ruotimaan sitä, että no, tuommoinen siitä tuli ja ootteko tutustunut ja seminaarit ja konferenssit kutsuu. Ja sitten muut etsii aikaisempaa tietoa rakentaa sen päälle. Mutta tämä niin kuin tieteen prosessi rakentaa sen päälle, niin toki siihen liittyy se, että jonkun päälle rakentaminen edellyttää, että mä tiedän, minkä päälle mä rakennan. Ja silloin me puhutaan tiedoista, että mitä tietoa tässä avoimen tieteen prosessissa tai ylipäätään tutkimuksen prosessissa missäkin vaiheessa on ja mikä siitä voisi olla avointa, mikä voisi olla yhteisesti saatavissa, mitä ne on. Meillä käytiin mielenkiintoisia käsitekeskusteluja tässä työssä. Sitten on toki tänä päivänä näitä hallinnoidaan ja käsitellään tietojärjestelmillä. Niitä analysoidaan, niitä tallennetaan, niitä siirretään, niitä näytetään, niitä ihmetellään. Sitä kautta. Ja taustalla on jotain teknologiaa. On verkkoja, on palvelimia, on kännyköitä, jotain tutkimusta voidaan tehdä jonkinnäköisillä antureilla jossain taas. Joukkoistetaan asioita ja ihmiset antaa itse tietoa vaikka kännykällä ja niin edespäin. Näitä kaikkia me tässä on käsitelty. Ja tätä menetelmää soveltamalla me ymmärretään, miten nämä erilaiset toimintaprosessit, tässä puhutaan kohdealueesta, mutta kyllä tätä voi soveltaa yksittäiseen tutkimuslaitokseen, tutkimusorganisaatioonkin. Ja miten nämä tiedot, järjestelmät ja teknologia toimii kokonaisuutena yhteen. Välillä se toimii hyvin, välillä huonosti. Me on keskitty tavoitetilaan, joten me ei ole niin hirveästi tarvinnut niin kuin tuskailla tämän nykytilanteen kannalta. Mutta se on toiminnan kehittämismalli, se on niin kuin suunnittelun väline. Ja nyt kysymys on se, että kun me tästä viedään tätä eteenpäin, niin saadaanko tämän puitteissa luotua sitten tätä niin kuin oikeita toimenpiteitä, johon tarvitaan toki niin kuin resursseja ja rahoitustakin, niin, jotka vie kohti sitä tavoitetilaa. Ja tietysti parhaimmillaan nämä kaikki toimii hyvin yhteen, ei tarvitse moneen kertaan tehdä mitään. Tutkimusprosessi soljuu kuin... Nykyään ei voi sanoa edes junan vessa, koska junan vessat on nykyään niin monimutkaisia, että nehän ei toimi. Mutta se vanhanaikainen reikä raiteille vessa oli hyvin yksinkertainen ja toimiva. No, kokonaiskuva muodostuu osakuvauksista. Tässä on vain nopea vilautus siitä, että meillä on tämmöinen arkkitehtuurikehikko. Eli jokainen noista laatikoista on nyt sitten keltaisia, vihreitä tai valkoisia. On sellaisia tietyn osa-alueen kuvauksia nyt. Me on kuvattu nuo keltaiset tavoitetilassa ja nykytilassa vähän noita vihreitä. Te en oikeastaan tarvitse nähdä, mitä niissä lukee. Te vaan ehkä saatatte nähdä, onpas ton verran keltaista, mutta on myös valkoistakin. Eli ei ole ihan kaikkia mahdollisia niin kuin asioita tässä lähdetty nyt kuvaamaan. On yritetty poimia ne, millä on nyt eniten arvoa tähän vaiheeseen. No, lähdettiin liikkeelle, niin jostain kontekstista lähdetään ja yleensä kun arkkitehtuuri tehdään, niin ensimmäinen kysymys on, sovitaan nyt yhdessä, mitä me tehdään, ja rajataan ne, se työ. Mä en siihen tässä ota oikein kantaa, mutta sitten sillä on sidoksia. Muussa kuin meissä, itse on siis teoreettinen fyysikko, meidän laskelmissa niin tyhjiä maailmankaikkeuksia ei niin kuin juuri esiinny. Niin meidän täytyy ymmärtää, että tämä on jossain kontekstissa, jossa maailmassa A on muutakin kuin tämä meidän arkkitehtuurihanke, joka mun mielestä on niin kuin kummallista, mitä ne tulee sotkemaan sitä. Ja sitten taas toisaalta meillä on muutakin kuin tiedettä, eli miten me, niin kuin,
mitä muuta on jo olemassa, että ymmärretään, miten tämä kytkeytyy myös ympäröivään maailmaan, ei pelkästään, että miten tämä keskinään on yhteen toimiva, vaan miten se kytkeytyy muuhun. Ja mutta tämä on semmoinen yksi kysymys, jonka tähän otin, että jos me aloitetaan niin kansallisesta näkökulmasta, että mehän on tehty tätä arkkitehtuuri kansallisesti, me emme ole tehneet koko maailman niin kuin globaalia avoimen tieteen tutkimuksen malleja. Me ei ole tehty EU-tasosta avoimen tieteen tutkimuksen malleja, edes pohjoismaisen yhteistyön, josta ehkä meidän valtiovarainministeriö siitä yhteistyöstä voisi sanoa tämän kuuluisan VMP-kommentin, mutta ei ole tehty sitäkään, vaan me on tehty kansallista. Ja nyt kysymys on niin kuin tässä vaiheessa, että miten me saadaan niin kuin suomalainen tiede ja Suomessa tehtävät tiede ja tutkimus niin kuin edistymään. Niin kyllähän meillä niin kuin vaarana on, että niin kuin tämä on sellainen nykyinen trendi. Meillä on niin kuin kaksi trendiä. On tehosta toimintaa, nythän nämä leikkaukset kuulostaa niin kuin siltä, ja toinen taas on innovoi ja keksi jotain uutta. Meillä on paljon toimialoja, joissa tehostaminen ei riitä. Otetaan vaikka niin kuin, mä otan niitä yrityspuolen esimerkkejä. Joku Kodak, filmivalmistaja. Ja sen ongelma ei tuossa 6-7 vuotta sitten todellakaan ollut, että he ei pysty riittävän tehokkaasti tuottamaan, niin kuin liinaamaan niitä prosesseja niin, että se väri- ja mustavalkofilmi tulisi sieltä niin kuin todella nopeasti. Vaan heillä on väärät tuotteet. Muu maailma oli ajanut ohi. Ja meillä on tietysti semmoinen vaara, että jos me oletetaan, että kaikki se sumerilaisista asti lähtenyt tiedetyyppi, ja näinhän me on aina tehty, niin jos me oletetaan, että se on se ainoa tapa, kukaan muukaan ei keksi mitään muuta, niin se toimii. Mutta vaarana on se, että muualla tehdään toisin, ja tässä on tämmöinen käppyrä. Tämä on niin kuin just maailman yksinkertaisin käppyrä. Tämän verran mä nykyään pystyn, tämä on niin kuin maksimi, mihin mä enää kykenen tällä alueella. Jos me oletetaan, että tiedettä ja tieteen tekemisen keinoja niin kuin globaalisti se kehittyy, siellä keksitään kaiken näköistä uutta, niin se kehittyy tämän vihreän käyrän mukaisesti. No oletetaan, että meillä on tämmöisiä, ei tapahdu mitään, saadaan OKM:ltä vähän rahaa, tapahtuu pieni ponnistus, ei taas tehdä mitään, no sitten me kyllä vähän kehitetään jotain, taas saatiin joku lisärahoitus ja päästiin niin kuin pätkä eteenpäin, niin kyllähän tämä meidänkin kehittyy. Ongelma on, että se nettokehitys, jos me emme kulje sen niin kuin globaalin kehityksen tahtiin, niin se nettokehitys on negatiivista. Me jäädään koko aika jälkeen. Tässä on kuuluisa General Electricin pääjohtaja Jack Welch puhuu tästä samasta. Et jos sä kehityt yrityksenä hitaammin kuin se markkina ja sun kilpailijat, niin ennemmin tai myöhemmin sulla ei ole tätä ongelmaa kehittyä, koska sä oot ulkona siitä markkinasta. Tästä varmaan Suomessa tiedettä tehdään joka tapauksessa, mutta onhan se tietysti sellainen vähän niin kuin uhkakuva, että jatkossa meidän yliopistot, ne on paikkoja, joihin pääsee tuolla museokortilla. Että siellä on sellaista viehättävää vanhanaikaista käsityöläistiedettä. Tämä on myös konsulteille niin kuin sellainen erityispiirre. Ne pystyy sanoa kaikkea raflaavaa, kun niille ei tarvitse olla mitään totuuspohjaa. Tämä on sinänsä. Joo. Mikrofonia, luot uhkakuvaa ja kommenttia siitä, että me oltaisiin niin jälkijunasta ja oltaisiin mukana, niin mihin tämä perustuu? Tämä perustuuko mihinkään, kun meillä on ihan toisen tyyppinen näkemys siitä, miten Suomi kansakuntana ja tällä politiikka-alueella esimerkiksi toimii kansainvälisesti. No, tämä on se kysymys, onko sulla tästä? Tämä on myös semmoinen. No, mä voin vastata ihan suoraan esimerkiksi ensi viikolla OECD:n tiede- ja teknologiapolitiikkakomitean tiedetilastoindikaattoryhmän seminaarissa. Tämä komitea pohtii näitä kysymyksiä, mitkä ne mittaimet tälle asialle. Me tiedetään, että Suomessa tämä ATT-hanke on ehkä johtavin Euroopassa ja johtavin maailmassa. Nämä tiedot on ollut saatavissa ollut olemassa, että jos tavallaan tulet kommentoimaan tänne kertomaan, että pelotteet, että me ollaan jossain niin jälkijunasta emmässä pois, niin voisi katsoa toisinpäin, että kysyykö se muut meidän perässä. No ehkä näinkin, mutta no hei. Mä oletan silti, että kaikki on sitä mieltä, että me voidaan kuitenkin jatkaa, että me emme ole siinä optimitilassa, että mitään ei enää tarvitsisi tehdä. Mutta kysymys on siitä, että minusta aina se hetki, kun ollaan tyytyväisiä, että emme enää tarvitse kehittyä tai keksiä uutta, niin siinä kohtaa pitäisi jonkun riskianalyysin pyörähtää käyntiin.
että mitä jos joku muu keksii jotain. Mutta siis semmoiset niin kuin tulevaisuuden tutkijoiden megatrendit on, että tulevaisuuden työ tehdään ekosysteemeissä ja verkostoissa. Ja totta kai jo silloin, ei nyt enää Kekkonen ollut niin kuin presidenttinä, mutta silloin kun itse olin tutkijana, niin oli vielä markka-aikaa. Niin jo silloin tutkimusryhmät ja se kansainvälinen yhteistyö oli niin kuin oleellinen piirre. Mutta yhä vieläkin, niin mä en osaa sanoa, kuinka se nyt menee. Tämä edellinen Tuulin esitys oli hieno siitä, että ollaan ehkä kehitytty siitä aika paljon eteenpäin. Että se ei ole enää niin sanottua vesiputousmaista. Että aloitetaan kehittäminen ja siellä lopussa syntyy jotain, vaan sinne välillä tutkimusprosessin aikanakin saadaan tuotoksia tai joku muu voi hyödyntää. Mutta kyllä mä oon ihan sitä mieltä, että miettikää joka kerta tätä, kun jotain kehittämisasiaa leikataan tai kun tulee mieleen, näin meillä on aina tehty. Että joku muu saattaa joskus tehdä jotain muuta. Mutta ylipäätään siitä eteenpäin, niin me uskotaan siihen, että tällä avoimella tieteellä tutkimuksella on niin kuin merkittävä rooli sen tieteen kehittymisessä. No, meillä on erilaisia sidosarkkitehtuurista, puhutaan, ne on sidosmääräyksiä, sidoksia, joiden niin kuin puitteissa me odotetaan toimimaan. Meillä on kaiken maailman kansallista toimintaakin, meidän pitäisi sen lisäksi, että tiedon kansainvälistä, niin meidän pitää niin kuin suomalaisessakin yhteiskunnassa olla jotakin niin kuin yhteen toimiva. Me niitä joudutaan tässä ottaa huomioon. Ja sitten meillä on tieteessä olevia kansainvälisiä tämmöisiä sidosarkkitehtuuria, sidoshankkeita, toimintoja, määräyksiä, ehkä ne määräyksiä, suosituksia, erilaisia standardeja, nekin pitää ymmärtää. Ja sitten näitä kansallista tekemistä, erilaista. Ja näitä me on yritetty ottaa tähän niin kuin työhön alkuvaiheeseen. Me on kiteytetty tämmöiset niin kuin peruskivet tälle, ja tämä peruskivet liittyy sekä siihen, mitä me itse on, tai niin kuin meille itsellemme, kun me on kehitetty tätä tavoitetilaa, niin on käytetty näitä, mutta nämä ovat myös sitten tästä eteenpäin, kun jotain kehitetään, aidosti otetaan käyttöön, niin niitä peruskiviä, jotka pitäisi aina tarkistaa, että mennäänkö me oikeaan suuntaan. No yksi on se, että me on lähdetty tämmöiseen hajautettuun periaatteeseen, että meidän ei tarvitse tehdä yhtä jättimäistä pönttöä, johon kaikki tieto kootaan. Eli näistä primäärilähteistä voidaan käyttää, mutta se niin kuin saatavuus varmistetaan. Että se, että meillä on aina tieto siitä, mitä on ja mistä se on saatavissa ja millä ehdoilla. Toinen periaate on se, että me on luotu tätä kokoton tutkimuksen elinkaaren pohjalta. Me ei esimerkiksi ole keskitytty vaan siihen tutkimusdataan ja sen avoimuuteen tai niiden julkaisujen avoimuuteen. Me on lähdetty ihan siitä niin kuin tutkimuskysymyksen ja suunnittelun avoimuudesta. Ja me ymmärretään, että se on hankalaa. Ja kun mennään kaupallisiin tutkimuslaitoksiin, niin siellä tästä ollaan vähän eri mieltä. Mutta jälleen kerran, niin tämä on olemassa semmoinen, mä näytän sen kohta, niin on semmoista, niin kuin ei voi sanoa, että niin kuin tutkittua tietoa, kun sanotaan sitä konsulttiselvitystä, se on varmasti niin kuin selvitettyjä näkemyksiä siitä, että tämmöisellä avoimella, puhutaan niin kuin jostain palvelumuotoilusta, pyritään ymmärtämään mahdollisen aikaisin, että niin kuin mitä oikeasti tarvitaan ja onko mun hypoteesi oikea, niin siinä tutkimuskysymyksessäkin voi olla jo jotakin nyansseja, joita voi pystyä niin kuin ehkä tämmöisellä avoimuudella muotoilemaan niin, että se on vähän täsmällisempi, vähän parempi se tutkimuskysymys myös itselle. Ja toki siitä sitten seuraa sitten, että muut voi siitä sitten rakentaa jo aikaisemmin. No sitten me lähdetään siitä, että nämä tieteen tutkimuksen tulokset on pysyvästi ja luotettavasti käytettävissä. Se luotettavuus, kiistämättömyys, selkeys ja ylipäätään saatavuus on oleellista. Me luodaan sellaisia palveluita, tai tämä luo niin kuin kuvan tavoitetilan niistä palveluista, ja sitten toteutuksella toivottavasti luodaan ne, jotka helpottaa ja nopeuttaa tutkimustyötä, ja ylipäätään tutkimuksen perusolemusta, tämmöistä toistettavuutta, itsensä korjaavuutta. Mutta kyllä me ymmärretään se, että tämän täytyy enemmän tai myöhemmin olla hyödyllistä myös yksittäiselle tutkijalle, muuten tämä ei tule toimimaan. Me on yritetty löytää sellaisia keinoja, joilla näin, jolta saadaan hyötyä sinne ihan niin kuin tekijätasolle. Me luodaan määrityksiä, joilla me tunnistetaan näitä ydinkäsitteitä. Tämmöinen semanttinen yhteentoimivuus on tärkeää. Jos yksi porukka yhdessä toiminnassa puhuu aidasta ja toinen aidan seipäästä, niin tämä kokonaisuus ei oikein niin kuin toimi.
Ja tämä on nyt sellainen asia, mitä me on viety eteenpäin, mutta toki joutuu vielä vähän jatkokeittämään. Ja toki me ymmärretään se, että tämä tukee tämmöistä kerroksellista modulaarista ratkaisukokonaisuutta. Se tarkoittaa sitä, että tämä kestää muutosta. Kun tulee uusia toimintoja, me voidaan semmoisia moduuleja vaihtaa tästä niin kuin järjestelmä- tai teknologiapuolella ilman, että kaikkea ei tarvitse tähän uudestaan. No sitten meillä on tämmöinen mitä-tason yhteydenomaisuus. Mä menen tässä aika nopeasti. Me on selvitetty esimerkiksi, mitä niin kuin sidosryhmiä tähän liittyy, minkä tyyppisiä, ketä tämä koskee, mitä ne tutkimusorganisaatiot on. Meillä on erilaisia laitoksia, säätiöpohjaisia, yksityisiä, yliopistot toki niin kuin helposti osattiin arvata. Ja me on yritetty hahmottaa, että miten nämä niin kuin kaikki voisi tätä hyödyntää. Me on ymmärretty, että jotain meille pitää ottaa rahoittaville tahoille. Esimerkiksi, että tutkimussuunnitelma olisi suurin piirtein yhtenäinen eli rahoittajatahoilla, niin me saataisiin siitä paljon enemmän irti kuin se, että ne on joka kerta niin kuin erinäköisiä. On erilaisia verkostoja, tehdään tilastoja, viiteryhmiä. Mutta meillä on ymmärretty jonkun verran, että miten nämä kaikki liittyy. Me ei edes itse tiedetä, mihin tätä tietoa tarvitaan tarkkaan ottaen. Me tiedetään jotkut asiat siitä, mutta me oletetaan, että näitä sitten siinä tarkemmassa toteutuksessa tarvitaan lisää. Me on tunnistettu tänne käsitteitä ja tietoja ja käytännössä tunnistettu tämmöiset päätiedot. Ne voidaan nyt noihin neljään päätietoon käytännössä kiteyttää, joita sitten täydennetään noilla niin kuin tarkentavilla tiedoilla. Me puhutaan tutkimuksen toimijoista, ne voi olla tutkijoita, ryhmiä tai organisaatioita. Tutkimusympäristöistä on resursseja, projekteja, infrastruktuuria. Tutkimustuotoksia on julkaisuja, menetelmiä tai aineistoja. Ja kaiken näiden avoimuudesta me nyt sitten puhutaan, ei pelkästään julkaisusta, myös niitä menetelmistä, aineistoista, datasta. No sitten meillä on vaikuttavuuteen liittyy osaamiset, meritit ja indikaattorit. Tässä on sitten semmoinen kulttuurimielen niin kuin ajatus, että jos mietitään jotain Linus-Torvaldsia, niin sehän ei ole yksin kehittänyt koko Linuxia. Mutta väittäisin, että hänen meriitti on silti aika korkea, vaikka se on tämmöinen joukkoistettu, avoimesti kehitetty kokonaisuus. Ja mä jotenkin henkilökohtaisesti toivon, mä en osaa sanoa milloin tämä tapahtuu, vaan onko tapahtunut jo, niin että myös tutkijoita, niin se meriitti kasvaa ei pelkästään niiden julkaisuiden, vaan hyvien ideoiden, hyvän datan, jota muutkin voi käyttää, niin kuin vähän eri tavalla kuin vaan sen lopputuotoksen kautta jatkossa. No sitten tämä miten-tason yhteentoimivuus. Tässä niin kun ajatuksena mä en käy tätä sen tarkemmin läpi. Tämä meni paljon hienommin tämä edellinen esimerkkien kautta tapahtuva. Mutta tässä prosessissa me on tunnistettu nämä 6 päävaihetta. Ja oleellista on se, että se avoimuus alkaa jo siitä suurin piirtein sitä tutkimus-, hypoteesi-, ideointi-, ongelmanasetteluvaiheesta, jolloin saadaan täsmällisempää tutkimustietoa. Ihan tämmöistä itse ehdotin, että jos meillä olisi niin kuin tieto, tämmöinen tutkimusprojektiportfolio, ihan niin kuin hakemusvaiheesta asti, niin meillä olisi paljon parempi näkymä, mitä kaikkea tehdään, kenen kanssa mä voisin tehdä jotain lisää. Toki erilaisista alan konferensseista tiedetään, nähdään, mutta yhteinen näkymä parantaisi erilaista niin kuin yhdessä tekemistä jo silloin. Ja toki toteutusvaiheessa tuotoksissakin me voidaan tehdä tämmöistä kollaboratiivista kirjoittamista, että sielläkin on erilaisia vaihtoehtoja. Ja ylipäätään se, että nyt jos mennään taas katsomaan näitä ATK-hörhöjä, niin siellä semmoinen niin dokumenttityyppinen, ja varmaan tekin tiedätte, nykyään asiat viedään wikiin aika pitkälle, ja semmoinen dokumenttityyppinen niin kuin tuotos, ei se nyt ole vielä jäänyt historiaa, mutta sen merkitys vähän vähenee. Niin tässä on tietysti erää kysymys, että onko tämä joku trendi myös tutkimustuloksille ja tuotoksille. Tästä me käytiinkin pitkää keskustelua, mitä täällä on tuotoksella ja tuloksella. Niin, ja tuosta julkaisusta levittämistä. Täällä on niin kuin mahdollista tietysti tehdä uudenlaistakin tapaa niin kuin tuottaa niitä tuotoksia. Mutta ajatus on se, tämä on tuonne sinkoileva malli. Että tuolta, jos aikaisemmin ajatus on ollut se, että vasta sitten kun joku on julkaistu, niin erityisesti sä luet sen julkaisuja, ahaa, hei, toihan liittyy tähän mun tutkimukseen, nyt mä sainkin idean, tai mä voin tästä lähteä tätä mun mallia kehittämään, ja mä saan siitä sitten
niin kuin esimerkiksi uuden tutkimuskysymyksen tai projektiajatuksen tai meidän tutkimusryhmän tähän nykyiseen tutkimukseen jonkun uuden niin kuin näkökulman, niin tässä ajatuksena on, että joka vaiheessa sieltä voi käynnistyä uusi tutkimuksen prosessi. Tämmöisiä mini-maailmankaikkeuksia näin niin kuin mun vanhan elämän mallissa. Baby universissa oli hieno termi. Niin eli jo siitä, että mä näen jonkun idean ja tutkimuskysymyksen, niin joku muu voi käynnistää omansa. Ja toki siinä on se vaara, että joku ehtii ensin, mutta se, että tekee täsmälleen saman, en mä osaa sanoa, mikä se riski on, mutta ainakin silloin, jos itse pääsee hyödyntämään, niin siitä on hyötyä. Mutta siis tutkimus semmoiselle tutkimusyhteisölle ja tieteelle tällä on niin kuin merkitystä, että saadaan nopeammin näkyville. Itse asiassa, jos täällä niin kuin tutkimuksen tekemisen aikanakin voidaan jo kommentoida, että hetkinen, oltaisiin nyt miettinyt tuota menetelmää loppuun asti ja tämmöisiä tämmöisiä. Me myös voidaan parantaa, saada niin kuin jälleen kerran täällä IT-puolella puhutaan tämmöistä ketterästä kehittämistä, puhutaan tämmöistä fail fast -tyyppisestä ajatuksesta, että jos on pakko mokata, niin mokaa mieluummin aikaisin, jolloin ehdit korjaamaan. Niin ehkä tässäkin voi samoja elementtejä tuoda tuonne mukaan. Mutta tämä on nyt semmoista konsulttiselvitystä, on tämmöinen Pentagrowth-niminen selvitys, jossa tutkittiin nopeasti jostain syystä kasvaneita yrityksiä. Ja siellä niin kuin todettiin, että niissä on niin kuin viisi tämmöistä näkökulmaa, jotka edistää nopeata kasvua. Jos me mietitään, että me halutaan niin kuin Suomen tiede eteenpäin, niin mä en ole ihan varma. Mulla ei ole tarkkaa niin kuin tietoa siitä, että tämä soveltuu myös tieteeseen, mutta mulla on sellainen hypoteesi, että sitä kannattaisi niin kuin harkita tai kokeilla. Siellä on esimerkiksi semmoinen, että nämä enable partners ja share knowledge ja tämä collect inventory, tämä voisi tarkoittaa tässä dataa. Se tarkoittaa esimerkiksi semmoista, että Amazon myy nykyään muidenkin kuin omia tuotteitaan. Niin mitä enemmän tehdään yhdessä ja on hajautettua esimerkiksi dataa, tai mitä enemmän yhdessä tehdään niin, että tehdään yhdessä, että joku muukin hyötyy siitä sun tekemisestä, niin sä hyödyt siitä myös enemmän. Ja sama juttu, että sitä tietoa jaetaan avoimesti. Sellaiset yritykset, jotka useammalla näistä akselista pääsee tänne avoimuuden ja yhdessä tekemisen maailmaan, niin se on tyypillistä niille, jotka on tässä hypernopeasti kehittyneitä. Ja en tiedä, onko täällä taustalla joku tämmöinen organisaatioteoreettinen niin kuin malli, vai mistä se johtuu. Mutta mielestäni meillä on tämmöisiä analogisia elementtejä tässäkin, ja niitä ehkä kannattaisi harkita. Itse teen hypoteesin, se ei ole teoria, eikä se ole tutkittua tietoa, että näillä samoilla elementeillä on merkitystä myös avoimen tieteen kiihdyttämiselle. Et jos me Suomessa ollaan tässä nopeampia, mä uskon, että me pärjätään myös siinä itse tieteessä paremmin. Ei niin, että amerikkalaiset vei meidän kaikki ideat. Tai mitä israelilaiset, mitkä ne nykyään on. No, käytännössä ne prosessit on jaettu vaiheisiin, me on jaettu ne pieniin osiin. Tämä on sitä itse arkkitehtuuri sisältöä. Meillä on niin kuin näkemys, mistä se koostuu, ja meillä on jokaiseen kohtaan erilaisia palveluita. Tästä Suvi Remes, joka istuu täällä, niin voi selittää kaikki, mutta tässä nyt on tämmöinen ensimmäinen käsitekaavio, ja tosiaan me saatetaan pitää tentti, että kai te nyt luette sen riittävän nopeasti. Mutta ajatus on se, että me niin kuin ymmärretään vähän, miten nämä liittyy toisiinsa, ja mitä milläkin tarkoitetaan. Me on hahmoteltu myöskin, että minkälaisia asioita voisi yhteisesti koota yhteen. Että meillä on jotain tietovarantojen näkökulmia, että tämmöistä tietoa me ruvetaan kokoamaan. Tuommoiset tiedot on hajautettuja, mutta keskitetysti löydettäviä. Tämmöisiä ajatuksia me on tähän koottu. Ja sitten palvelutyöryhmä, meillä on pari alatyöryhmää ollut tässä, niin on tehnyt erittäin niin kuin ansiokasta työtä siitä, että me on jokaiselle näistä prosessin vaiheista tunnistettu, miten siinä toimitaan, mitä palveluita siihen liittyy, ja sen jälkeen mitä niin kuin tietoteknisiä palveluita siihen myös liittyy. Että nämä ei ole aina sama, usein ne on niin kuin yksi yhteen, mutta joskus meillä on tämmöistä, tarvitaan just tukea, niin kuin henkilökohtaista käyttäjätukea, joka ei voi täysin automatisoida. Joskus me tarvitaan joku järjestelmä tai niin kuin tietovaranto tai joku levypinta, mihin tallentaa asioita. Ja näitä on nyt sitten jaoteltu tämmöisen prosessin vaihe, käyttötapaus, palvelu, tietoisten palvelu ja sitten se, millä se tällä hetkellä on toteutettu. Jatkossa tuohon voi merkitä, mitä se tulevaisuudessa toteutetaan.
Ja me on tunnistettu erilaisia tietoasemapalveluita, niistä suurin osa on toteuttamatta, mutta toki sitten me on tunnistettu, että mitä niitä pitää toteuttaa. Perusidea on se, että meillä on erilaisia tietoa siitä, missä tietoa on, tällaista metatietovarantoa, jota kautta se tieto löytyy tutkimussuunnitelmia, löytyy dataa, löytyy tutkijatietoa, kuka mitäkin tekee, löytyy tietoa menetelmistä, löytyy tietoa tuloksista, löytyy tietoa erityisesti niistä tuotoksista. Ja näitä voi sitten hyödyntää kaikissa prosessien eri vaiheissa. No, sitten me joudutaan ja saadaan integroida nämä yhteen ja siinä aina tovi menee. Nämmöistä kokonaisuudesta se niin muodostuu ja toki tämä on savolaisittain tekemistä vailla valmis. Ja toimeenpanossa nyt alkuun, toki me on tehty kommenttikierrosta ja nyt sitten ruvetaan viestimään ja lähdetään jalkauttamaan tätä. Ja ensimmäisiä osia tässä nyt, jotka liittyy tähän, ollaan ehkä lähdössä toteuttamaankin, mutta tästä toki sitten erilaiset päätökset ja rahoitusasiat, niin niistä sitten ministeriön edustaja vastaa täsmällisesti kysymyksiin heti. Mutta niin kuin tiivistettynä, tämmöistä me on tehty. Me uskotaan, että meillä on ainekset sillä, miten me kiihdytetään avoimen tiedettä ja tutkimuksen tämmöinen avoimuuden niin kuin keinoin, ja meillä on ymmärrys siitä, minkälaisia elementtejä se tarvii. Ja nyt me tietenkin halutaan tarkentaa sitä ennen kuin niitä toteutetaan. Et yksi kerrallaan me ymmärretään aina paremmin ja paremmin, mitä se tehdään. Mutta samalla lailla, mitä se amerikkalaiset sanoo, hieno sanonta, että eat your own dog food. Eli myös itse otan mä sitten avoimuuden näkökulmasta niin kommentit vastaan, että varmasti tässä on kehitettävää ja niin kuin isompi joukko ymmärtää paremmin kuin pienempi joukko. Joo, ennen kuin mennään lounaalle, niin tähän mahtuisi vielä yksi tai kaksi lyhyttä kysymystä. Sieltä löytyy mikrofoni, kun saa, niin voit sitten siihen vaikka sanoa. Hei, mä olen Ella Bingham, mä olen Aalto-yliopistosta. Mä olin tuossa ATT-hankkeen edeltäjässä TTA-hankkeessa mukana, eli olen seurannut tätä ja itsellä on tutkijatausta. Tällainen vähän ilkeä kysymys, tämmöinen paholaisen asianajaja. Kun sulla oli se kiva kuva, missä tästä avoimuudesta seuraa kaikkia, missä sinkoilee niitä juttuja. Joo, tässä on paljon hienoja asioita, mitä avoimuudesta seuraa, mutta mihin me tarvittiin sitä viitearkkitehtuuria tässä? Siis se, että miksi mä kysyn tätä, on se, että musta tuntuu, että eri tieteenaloilla tieteen tekemisen tavat on niin erilaisia, että onko meidän mahdollista yhdellä viitearkkitehtuurilla niitä kaikkia detaljoida ja onko se mielekästä? Tässä annan nyt meritin vanhalle fysiikan professori Keijo Kajanteelle, joka ennen mun väitöstilaisuutta antoi kaksi vinkkiä. Jos joku kysyy sulta jotain, mihin sä tiedät vastauksen, niin vastaa pitkästi, jotta se ei ehdi kysy semmosia, mihin sä et tiedä. Ja jos taas kysyy semmoista, mihin sä et tiedä vastausta, niin vastaa silloinkin pitkästi, että se ei enää saa selvää, että vastasitko sen kysymykseen. Mä en käyttää juuri tätä ohjetta, se on ollut ihan täydellinen koko elämä. Ne eivät sinkoile sieltä ennen kuin meillä on noin niin kuin mahdollistajat, ne kyvykkyydet rakennettu. Meillä ei ole niitä järjestelmiä vielä. Meillä ei ole sellaista yhtenäistä näkemystä niihin datoihin. Meillä on niin kuin sellaisia paikallisia ratkaisuja, mutta meillä ei ole nämä nykyiset järjestelmät ei täysin tue sitä. Me uskotaan, ja sitten toinen, että onko tieteenalat niin erilaisia. Me myöskin sitä on tässä nyt hahmoteltu, että puhutaan esimerkiksi tutkimusinfrastruktuureista. Kyllä me nyt ymmärretään, että ei kaikille tiedealueille. Ei ole semmoinen niin kuin yhden koon sukkahousutyyppinen, ei ne sovi kaikille. Me tarvitaan niitäkin useita. Meillä on niin kuin semmoinen konteksti, joka on tutkimusinfrastruktuuri, ja siitä tulee tämmöisiä ilmentymiä, toteutuksia, varmaan useampia. Mutta ajatus on se, että ei me varmaan, siis vastaus on, ei me saada tällä täydellisesti avointa tiedettä, mutta me saadaan aika paljon avoimempi kuin nykyään, mistä me lähdetään. Et me tarvitaan myös niin kuin meidän pakko ymmärtää tarkemmin se konteksti ja se pätevyysalue, mihin tämä liittyy. Me pystytään semmoisessa niin kuin yleisessä tieteen kontekstissa ja tieteen prosessissa, joka noudattaa tätä prosessia ja joka on tämmöinen niin kuin itsekriittinen ja niin kuin vertaisarvioitu. Siinä se todennäköisesti toimii.
Ja sitten meillä tulee paljon yksityiskohtia, jossa me ollaan sitten, että jaaha, joudutaan muuttamaan. Mutta me uskotaan, että tämä konteksti on semmoinen, että se kestää muutosta, että kun me ymmärretään paremmin, me voidaan myös niin kuin parantaa sitä toimivuutta. Alkuun se toimii joillekin, tai tänään se ei toimi, kun nykytilan näkökulmasta seuraavia askeleissa toimii useammille, ne useammassa eri vaiheessa, ja jos asioita viedään systemaattisesti eteenpäin, ymmärretään, että tämäkään ei ole täydellinen, vaan tätäkin täytyy kehittää, niin uskotaan, että se paranee aina. Se, että saavutaanko absoluuttista, no nyt se löysi niin kuin matemaattisen täydellisyytensä, niin ei ehkä sitä saavuteta kyllä. Okei. Ehkä niin kuin OKM:n puolesta semmoinen kommentti, että tosiaan tämä terminologinen haastavuus on tässä, kun mennään sitten temaattisten alueiden väliseen keskusteluun, että ja sitähän tämä arkkitehtuurityöryhmä jo tässä vaiheessa on pyrkinyt edistämään, että keskustellaan sitten ehkä yhteisesti paremmin, kun terminologia vähän on. Esimerkiksi tämä tutkimustuotos on niin kuin haastava käsite, mutta että se on niin kuin osoittautunut sellaiseksi, että siellä täytyy vähän myös käsitteistöä miettiä, ja se osaaminen sitten näissä erilaisissa tutkimusryhmissä on se aika avainkysymys, eli miten se avoimuus sitten toteutuu, niin myöskin siinä niin kuin yhdessä voidaan, pienessä maassa täytyykin tehdä yhdessä sitten niin kuin asioita. Mutta jos mä nyt sitten päästän kaikki lounaalle,